No niin, tervetuloa kaikki tänne kauppakorkeakoulun opiskelijapaneeliin. Mun nimi on Rebecca Adriansen, mä oon tieto- ja palvelujohtamisen maisterivaiheen opiskelija ja mä toimin tämän paneelin moderaattorina. Meillä on täällä kolme innokasta opiskelijaa kertomassa teille niiden kokemuksia ja mielipiteitä kauppiksesta. Ja aloitetaan esittelykierroksella. Eli kuka sä oot? mikä vuosikurssi, pääaine, sivuaine ja sitten, että onko se kandi vai moikka kaikki. Mä oon Maiju Virtala ja mun pääaineena on ISM eli tieto- ja palvelujohtaminen ja oon tosiaan kandivaiheen opiskelija. Ja sivuaineena ajattelin lähteä vaihtoon. Morjes, Lassi Erkko. Markkinoinnin opiskelija oltiin kolmannen vuoden, eli kandi pitäisi saada kasaan nyt tässä syksyllä. Ja sitten keväällä pitäisi lähteä vaihtoon sivuaineeksi. Ei varmaan muuta. Joo, moikka kaikki. Mun nimi on Otava Tuomi. Mä oon toisen vuoden opiskelija International Business linjalla, eli opiskelen Mikkelissä englanniksi kansainvälistä liiketaloutta, joka sitten on myöskin pääaineena siellä. Kandia, kandivaiheen opiskelija toista vuotta tosiaan, ja sivuaine meillä toimii myöskin vaihdossa. Okei, okay, mahtavaa. Mennään sitten pihviin, eli miksi te olette hakenut tänne Aalto-yliopiston kauppakorkeakouluun? Ja voi myös kertoa niin kuin sitä tietää, että onko tullut suoraan lukiosta, onko ollut välivuosia? Ja onko tämä kauppis niin kuin ollut aina selkeä valinta vai tota, tuliko siinä jotain vaihtelua? Voidaan aloittaa sieltä Otavasta. Öö, joo, mulla on ollut silleen muutamia vaihtoehtoja, mutta kyllä kauppis on ollut silleen ehkä niinku semmoinen eka, joka on tullut mieleen ja se sitten on pysynyt pitkään. Mulla oli itellä, mulla on jonkun verran kokemusta, mä oon toiminut erilaisissa järjestöissä kansainvälisesti tehnyt hommia, niin siitä kautta mä lähdin myös itse tuonne Mikkeliin. Että mulla oli niin selkeä se, että mä haluan opiskella englanniksi ja mä haluan tällaisen niin kansainvälisen opiskeluympäristön, missä mä pystyn sitten myöskin omia englannin kielen taitoja ja kulttuurillista tietämystä parantamaan siinä samalla. Et mulla oli, mun oli aika tämmöinen perinteinen suora polku, että mä tosiaan kirjoitin lukiosta ja lähdin sen jälkeen sit heti kesällä vuodeksi Intiin ja sen jälkeen sitten opiskelemaan. Jes, mä koitan kertoa tämän vähän tiivistetysti, mutta mä haluan kuitenkin kertoa tämän, koska mä tiedän, että lukiolaisissa on sielun veliä, mä oon kertonut tämän ennenkin, ja mä tiedän, että tämä äh, niin iskee teihin. Mä olin lukiossa takapulpetissa, pelasin nettipokeria, ei paljon kiinnostanut. Sitten mä luin äh, vähän liian paljon. No, en ollut tehnyt koko lukiossa mitään ennen hyvin mennyt, eihän siinä ollut mitään järkeä siinä taktiikassa. Sen jälkeen mä lähdin sitten saman tien oli vuoden siellä, sitten mä tein puoli vuotta myyntityötä ja sitten mä päätin, että nyt mä menen kouluun. Sitten mä rupesin lukea pääsykokeisiin. Mun lukutunnit oli lopulta kevään aikana 722 tuntia. Eli jos nyt verrataan, niin jos ehitte vielä, niin niistä yökokeista pääsee vähän helpommalla läpi. Suosittelen sitä. Mä en ollut aina ihan varma kauppiksesta. Mä oon aika kuitenkin liikunnallinen ja tämmönen sosiaalinen ihminen, niin mä en ollut ihan varma, että jaksaanko mä niin paljon. Mä menisin mennä vaikka poliisiksi tai liikunnanopettajaksi tai muut, mutta sitten mä lopulta päädyin, että kyllä musta nyt sen verran paukkuu, että kyllä mä nyt itteni yliopistoon luen vähän jotain fiksumpaa lukemaan niin sanotusti ja sitten mä luin se 722 tuntia ja täällä ollaan, En ole kyllä katunut hetkeäkään, että... mutta ehkä se lukiossa se työ, jos vielä ei Joo, no munkaan tiekauppikseen ei ollut ehkä ihan niin kuin täysin suoraviivainen. Tämä ei ollut mun ainoa vaihtoehto. Mä olisin halunnut opiskelemaan opinto-ohjaajaksi, mutta tuo Joensuu ei ihan kaupunkina kiinnostellut. Niin sitten lukiossa mietin, että no, mitä sitä sitten lukion jälkeen tekisi. Ja tota, tiesin, että tämä on tosi arvostettu koulu ja jos tänne päätyy, niin ei voi ainakaan päätyä mihinkään huonoa paikkaa, kun täältä lähtee pois. päätin, päätin sitten hakea tänne ja tosiaan suoraan lukiosta tulin ja olen kyllä ollut ihan tyytyväinen mun valinta. Okei, okay, kiitos. Tiet on tosiaan moninaiset, mutta kaikki johtaa kauppikseen ja nyt kun te olette täällä, niin minkälaista se opiskelu on, miten nuo kurssit muodostuu ja onko ollut jotain erityisen kiinnostavia kursseja, minkälaista teidän arki on? Aloitetaan nyt tästä. No, jos mä nyt vaikka aloitan siitä, että millainen mun tyypillinen päivä on, niin tota... No, mä oon aika aamuihminen, mä tykkään mennä koululle aikaiseen ja lähteä siitä sitten tekemään tehtäviä. Ja mä yleensä tykkään poistua myös koululta aikaiseen, että mua ei kyllä ihan kauheasti iltapäivällä täällä näe. Mutta tota, joo, mulla ei tässä periodissa varmaan ole ollenkaan mitään läsnäolopakollisia kursseja, niin mä käyn luennoilla, jos mä jaksan tai jos mun tarvii, jos mä en muuten ymmärrä, ja sitten mä teen aika lailla itsenäisesti tehtäviä. Ja, ja tota, mitäs niitä muita kysymyksiä oli? Niin, että onko ollut jotain kiinnostavia kursseja ja minkälaisia kursseja ne ylipäätään on, mitä sulla on ollut? No mulla vasta tosiaan alkoi nämä pääaineopinnot, että tota, mulla on nyt tässä periodissa vielä kaksi perusopintoihin kuuluvaa kurssia. Better Business, Better Society, mikä käsittelee vastuullisuuskysymyksiä ja sitten tiedon strateginen johtaminen, missä käsitellään datavetoista johtamista ja sitten mulla on sen lisäksi Y1, eli Python-koodaamisen perusteet ja MySQL, missä on myös vähän koodaamista ja vähän tällaista data-alustan opettelua. Yes, arki on niin pääasiassa joustavaa. Se on kaikista parasta, jos vertaa niin lukioon tai vaikka siihen, että mä olin just puoli vuotta koko päivä töissä, niin sinne herätään 6.30 ja sinne mennään kahdeksaksi tunniksi ja sitten sieltä tullaan pois. Uh, niin yliopisto-opiskelu on silleen kivaa, että jonain päivänä, jos ei huvita, niin sitten mä en tee yhtään mitään, ja sitten jonain toisena päivänä mä paikkaan se. Joskus mä herää aikaisia aamulla, niin kuin tänään suhteellisen aikaisin, ja joskus sitten nukuttaa vähän enemmän, niin se on kaikista parasta siinä, että sä voit itse rytmittää sitä opiskelua. Uh, niin kuin sanoit, niin pakollisen läsnäolon kursseja on suhteellisen vähän. Et esimerkiksi kielikurssit, on sellaisia, mutta muuten suhteellisen vähän, joten sitä pystyy myös itse määrittämään, että jos siitä tuntuu, että siitä luennosta ei ole mitään hyötyä, että mä pelaan nettipokerin siellä takapulvetissa edelleen, niin en mä sitten mieluummin mä en mene sinne ja teen se homman sitten itse omalla ajalla. Uh, mä oon itse asiassa myös vaihtanut päänet, eli mä olin aluksi ISM-ssä niin vaihe markkinointiin, niin pystyy myös siitä sanoa, että kurssit on kyllä tosi moninaisia, että jossain on paljon enemmän semmoisia tiukkoja palautuksia, että tämä tehtävä on nyt mentävä oikein, vähän niin kuin matemaattisesti, niin kuin ykkösessä koodin on mentävä oikein, että sä pääset sen paketin läpi, ja sitten taas markkinoinnissa saattaa olla enemmän silleen, että no kirjoita toi teksti. Jos se meni huonosti, niin saat ykkösen. Jos se meni hyvin, niin saat femmaa. Että kyllä sen läpi pääset. Niin ne kurssit saattaa olla tosi erilaisia. Jossain on paljon ryhmätöitä, jossain on paljon yksilötöitä. Jossain saa enemmän matemaattista, jossain on enemmän lukemista ja kirjoittamista. Mutta monipuolisti. Joo. Meillä Mikkelissä tosiaan on vähän erilainen tämä järjestelmä, eli me ei mennä tällä periodisysteemillä niin kuin oikeastaan Suomessa kaikissa muissa kouluissa mennään, vaan me mennään tämmöisellä moduulijärjestelmällä, eli meillä on vuosi 153 15 kolme viikon moduuliin, ja näiden moduulien aikana me opiskellaan sitten aina vain yksi kurssi kerrallaan. Eli tällä hetkellä mulla on esimerkiksi tämmöinen kurssi kuin Digital Disruption, missä me käydään läpi niin kuin tekoälyn ja uuden teknologian vaikutusta bisnekseen ja yritysten toimintaan. Päivät on aika lailla tällaisia, että koska meillä on tämä tiukat kolme vuoden, Kolmen viikon kurssit, johon myös tulee proffat ulkomailta eri huippuyliopistoista, niin meillä on niin kuin käytännössä läsnäolopakko, missä on pieniä joustoja. Eli me ollaan kolme tuntia joko aamupäivältä tai iltapäivällä käytännössä kampuksella. Sen enempää kouluun sitten ei oikeastaan ikinä ole, että toki jotain ryhmätöitä saattaa olla tai jotain papereita, mitä pitää vääntää sitten koulun jälkeen. On, on toki ja kyllä opiskella myöskin joutuu itsenäisesti. Mutta sitten koulun jälkeen on paljon, että aikaa on harrastaa ja käydään osa-aikatöissä. Ja sitten moni tekee erinäköisissä ainejärjestöissä tai muissa klubeissa esimerkiksi kaiken näköistä hommaa. Okei, kiitos. Eli tosiaan pääaineesta riippuen voi tosi paljon se arkia kurssit vaihdella ja omista mielenkiinnon kohteista. Ja kauppiksessa on myös erikoisuutena se, että ensimmäisenä vuonna käydään peruskursseja, Kaikista pääaineista ja viestinnästä ja tämmöisestä, ja vasta sen jälkeen valitaan pääaine. Eli eka vuoden opinnot on samat kaikille. Sitten kieliopinnot. Mitä kieliä te olette opiskellut? Aloitetaan vaikka tästä. No mä en ole vielä opiskellut ollenkaan kieliä. Tänä vuonna pitäisi suorittaa pakolliset ruotsit, ja sitten mä ajattelin opiskella portugalia sen lisäksi. Se alkaa nyt ensi periodissa. Joo, äh, pakollinen enkku. Hyvin kiva kurssi. Pakollinen ruotsi on ehkä maailman toisiksi huono ihminen puhua ruotsia, mutta mä sain silti, silti kolmosen, eli suhteellisen kevyt kurssi. Sitten mä oon käynyt Espanjaa ja tota, nyt syksyllä alkaa vielä Saksa. Joo, meillä on kansainvälisyspainotuksen kansainvälisyyspainotuksen takia ihan kans vähän enemmän kielikursseja kuin mitä normika oppiksessa on. Eli me käydään nämä perus, meillä on kaikki opetus toki englanniksi, mutta meillä on vielä erikseen niin englanninkielinen bisnesviestintä, jonka lisäksi Suomesta ja Ruotsista samat kurssit. Itse on ehkä sitten se kolmanneksi huonoin ihminen Ruotsissa, niin sain siis nelosen, enkä tehnyt ihan hirveästi töitä. Eli kyllä sen läpi pääsee, että sitä ei kannata pelätä. Mutta joo, sen lisäksi meillä on pakollisia kieliopintoja, joko Ranskasta, Saksasta tai Espanjasta tuossa ensimmäisen vuoden kesän aikana. Eli sitä pääsee meillä tekemään. Ne kurssit oli silleen, että kun teet vähän töitä, niin kyllä se ihan ok menee. Itse opiskelin kaksi alkeiskurssia Ranskaa. En ihan hirveästi osaa tällä hetkellä, mutta silleen, että mietin ranskan kieliseen kaupunkiin vaihtoon menemistä, niin siltä kannalta ehkä toivottavasti vähän helpottaa tulevaisuudessa ainakin. Joo. Kauppisessa voi tosiaan opiskella enku, ruotsi, saksaa, ranskaa, espanjaa, portugalia, venäjää ja kiinaa. Ja tutkinnoissa on jonkin verran niitä viestintää ja kieliopintoja sisällytettynä, ja sitten niitä voi laittaa vapaaehtoisia. Esimerkiksi jos on lähdössä vaihtoon, niin sitten voi sitä kohdemaan kieltä vähän treenailla. Te mun mielestä mainitsitte, että te olette lähdössä vaihtoon. Mihin te olette menossa ja miksi te olette valinnut sen maan? Aloitetaan vaikka siitä. No mä luulen, että sulle ei ainakaan ollut vielä valittu se paikka, mutta mä lähden Meksikoon tuossa vuodenvaihteen jälkeen ja se voi olla suhteellisen eksoottista näin espolaisena kilttinä poikana, että miten siellä sitten käy. Pitää varmaan ainakin Apple Watch ottaa pois ranteesta, mutta ajattelin, että matkalle johonkin Espanjaan pääsee ihan milloin vaan, mutta noin eksoottiseen paikkaan ei ehkä pääse asumaan ja tutustumaan. Ja sitten mulla oli kavereita ollut siellä, niin että siellä kuitenkin hommat sujuu ihan suhteellisen hyvin ja ehkä mä lähdin hakemaan vähän sellaista kulttuurishokkia. Joo, Meillä tosiaan, kuten sanoin, niin meillä on pakollisena osana opintoja tämmöinen yleensä 4-6 kuukauden vaihto, joka suoritetaan sit niinku ihan siinä, niinku, että sä oot jo kandin työn kirjoittanut ja sen jälkeen sä lähdet sitten vaihtoon ja sitten sä valmistut. Tämä mahdollistaa meillä, kans, kun hän aikaisemmin mainita, mutta meillä on siis mahdollista valmistua kaupateiden kandidaatiksi kahdessa ja puolessa vuodessa Mikkelistä, mikä sitten antaa vähän etumatkaa näihin maisteriopintoihin kanssa, jos haluaa aikaisemmin aloittaa. Tosiaan meillä on nyt, itse on todennäköisesti ensi vuoden syksyllä lähdössä vaihtoon, eli meillä on vielä valintoja tehty, mutta tällä hetkellä kiinnostaa eniten ehkä Kanada ja Montreal, ja siltä kannalta myös se ranskan kieli sitten tuli ajankohtaiseksi. Mutta nyt mä oon katsonut, että mulla on vuotta aikaisemmasta vuosikurssista muutama hyvä kaveri Hongkongissa, ja se vaikuttaa aika siistiltä, että pääsisi vähän Aasiassa kanssa reissaamaan, niin se on nyt ruvennut kanssa kiinnostaa tässä lähiviikkoina. Okei, okay, cool. Mun kokemuksien mukaan ainakin kauppiksessa lähdetään tosi aktiivisesti vaihtoon verrattuna niin kuin muihin aloihin. Ja mä itsekin olin just kevään Madridissa Ja oikeastaan sekin on hyvä, että niin kuin nämä vaihtoon lähtemiset ei pidennä opiskeluaikaa, vaan sen voi sisällyttää tutkintoon sivuaineena. Eli se on niin kuin ihan normiopintoja eikä mitään ylimääräistä. Sitten mulla olisi otava sulle kysymys, että minkälaista opiskelua on Mikkelissä? Onko aktiivista opiskeluelämää, työllisyys, mahdolliset, onko minkälaisia, ja minkälaisia noita ja vaihtokohteet on, mistä sä just mainitsit? Äh, joo, eli sanotaan, että meitä on kampuksella semmoinen reilu 200 opiskelijaa, noiden vaihto-opiskelijoiden, meillä tulee paljon vaihto-opiskelijoita kanssa, niin se on hyvin tiivissä se porukka, mikä meillä on, mutta sitten meillä on tähän niinku sitä vielä niinku ohjelmaa järjestämään. Meillä on tosi paljon eri klubeja, eli meillä on itse ainejärjestö, joka hoitaa nämä kaikki virallisemmat asiat. Sitten meillä on ne SITS-järjestö, eli ne kanssa ja urheiluklubia ja kaiken muut löytyy. Meillä on tosi aktiivinen opiskelijaelämä ehdottomasti niin ohjelman ja kaupungin kokoon nähden. Ja näytän siellä enemmän kuin Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu, jossa on opiskelijaita noin 3500 enemmän. Se ehkä kertoo jotain. Niin, että minkälaisia vaihtokohteita teillä on? Joo, niin olikin, vaihtokohteet ja nämä työllistymismahdollisuudet. Eli vaihtokohteet, meillä on noin 50 eri yliopistoa ympäri maailmaa, ja näitä on ihan siis joka maan osassa, ja mahdollista lähteä sitten niinku oikeastaan sinne, minne haluaa. Ja niin, näiden niinku, yhteistyöyliopistojen ulkopuolelta vois myös, voi myöskin lähteä, mutta sitten se vaatii vain vähän enemmän työtä. Ja työllistymismahdollisuuksista silleen, että mehän tosiaan tehdään ihan, täysin samanlainen ja samanarvoinen kauppatieteiden kandidaatin koulutus Toki meillä on sitten liik kansainvälinen liiketalous, mikä mahdollistaa sitten ehkä niin enemmän suuntautumisen vielä ulkomaille ja kansainvälisiin tehtäviin. Ainakin meidän alumnit paljon tekee niin kuin sekä Suomessa että mutta sitten taas ulkomaillakin hommia. Et silleen niin tosi monipuolisesti me käydään kaikki peruskurssit, mitä löytyy ja niiden pohjalta mennään sitten. Sama sitten tullaan Otaniemeen tosiaan maisterivaiheeseen, meillä on automaattinen jatko-oikeus niin täällä voi sitten opiskella samalla lailla ihan mitä tahansa pääainetta, mitä, meillä voi, mitä täälläkin voi. Joo. Entäs nyt sitten, kun meillä on tämä Aalto-yliopisto, niin miten se näkyy teidän arjessa? Et oletteko te esimerkiksi käynyt jotain kursseja muilta aloilta, tai oletteko te tutustunut opiskelijoihin muilta aloilta tai muuta? Aloitetaan me just. No siis pääaineesta riippuen, niin ö, jokaiseen tutkintoon kuuluu yksi tai kaksi kurssia monitieteellisiä opintoja, mitkä on sitten pakko ottaa noista muista Aallon korkeakouluista, mikä on mun tosi kiva, koska ö, nyt mulla on esimerkiksi mahdollisuus tutustua muotoiluun tai johonkin muuhun tällaiseen artsikurssiin, jos mä niin haluan. Ö, ja joo, esim. toi Y1, mitä mä nyt suoritan, niin se on ö, Computer Sciencein puolelta et, joo, se kyllä mahdollistaa tosi monitieteelliset opinnot ja on ihan kiva tutustua muihinkin aineisiin näiden perinteisten kauppiskurssien ulkopuolelta. Jes, ei ole ehkä tolle niinku itse opinnoissa näkynyt mitenkään ihan super paljon, mutta tämä niinku Otaniemen alue, tämä mahdollistaa meille niin paljon, kuin täällä on muitakin opiskelijoita, koska sitten täällä on, mitäköhän mä uskaltaisin väittää, joku reilu kymmenen opiskelijaravintolaa, niin kuin täältä saa opiskelija safkaksi pizzaa ja lohta ja spagettia, ja niin kuin. toi näkyy siinä tosi paljon, koska se mahdollistaa meille, kun täällä on, mitä aallos opiskelijoita? Tuhansia. Joo, <laughs> mä... joku 20 000 vähän. Joo, jotain tällaista. Niin se mahdollistaa vaan tosi ison skaalan, myös erilaisille tapahtumille ja muille. Ja sitten se on tietysti tosi kiva, koska vanhoja kavereita ei kauppikseen tullut välttämättä ihan hirveän paljon, mutta sitten niitä näkee täällä aallolla tosi paljon, koska eri aloille menee tosi paljon frendejä, niin se tekee hyvää sielulle. Joo, meillä on Mikkelis tämmöinen valitettava juttu, että meidän ei ole mahdollista ottaa täältä äh, pääkampukselta muista korkeakoulusta että vähän erotaa. Toki maisterissa pystyy sitten ottamaan ihan mitä haluaa. Mut meillä on myös niinku silleen vähän tekniikan alaan sivuavia kursseja, kuten tämä, missä mä nyt itse tällä, hetkellä olen. Et ehkä se antaa vähän semmoista näkökulmaa, mutta itse kanssa vedän enemmän niinku siihen niinku opiskelijaelämään ja ympäristöön, mikä on, että meiltä kanssa Mikkelistä järkätään paljon tulla bussin sit otan, ja meidän erilaisiin tapahtumiin. Ja on aina kiva, että näkee just frendejä, jotka on tullut tänne opiskelemaan eri aloja. Niinku, tämä yhteisö on tosi monipuolinen ja tässä on niinku kaikille jotain, niin sitten tällä erilaisia ihmisiä, mikä on ihan huippu. Joo. Ja meillä on tosiaan myös semmoisia monitieteellisiä maisteriohjelmia, mitkä yhdistää vaikka muotoilua ja kauppista, mihin voisit kaikki hakea kandivaiheen jälkeen. Mitäs, mitä muuta te olette tehneet teidän opintojen aikana? Onko teillä harrastuksia? Oletteko te käyneet töissä? Onko ollut kesätöitä? Ja siitä tietenkin, että oletteko te olleet opiskelijajärjestöissä mukana? Ja aloitetaan vaikka Otavasta. Joo. No, mulla on ehkä opiskelijajärjestö tällä hetkellä eniten aikaa. Mä oon meidän ainejärjestön puheenjohtajana toiminut tämän vuoden, niin siinä tulee aika hyvin tuntea. mutta kerkee käydä urheiluklubin järjestämässä salibändissä aina pelailemassa. Ja tykkään myös friendien kanssa paljon seurata urheilua. Ja etenkin Mikkeli jukurit on nyt tässä vuoden aikana syntynyt vaikka. väli aina menee hyvin, mutta kiva on siltä aina käydä katsomassa. Ja mä olen töissä Aalto-yliopistolla itse opintotoimistoharjoittelijana ja hoidan tuonne Mikkelin kampukselle noita hakuprosesseja. Niin siltä kannalta myöskin, että pystyy tekemään hyvin osa-aikatöitä. Ehkä kahdeksan tuntia päivässä mulla on yksi tällainenkin kaveri ollut, niin ei kannata ruveta tekemään, mutta hyvin ainakin meidän ohjelmassa myös jää siihen aikaa halutessaan. Sä voit lisäillä sitten. Hyvin riittää aika harrastuksiin ja parasta on just se, että kun tämä on joustavaa, niin voi mennä vaikka kesken päivää tekemään jotain ihan muuta ja sitten ollaan vaikka jatkaa opiskeluita tai mitä vaan, koska se niin aikataulu joustaa tosi kivasti itse pelailen fudista meidän koulun fudisjengissä. Se on ehkä vähän heikko tasoinen verrattuna siihen, mitä oma ura on ollut aikanaan, mutta hauskaa sekin on. Sitten mä oon ollut opiskelijatoiminnassa, jos jonkinlaisessa. Mä olin meillä isoimmassa jaostossa, se ei yhtään mitään, mutta meitä on 60 ihmistä tekee samaa juttua. Sitten nyt mä oon meillä valiokunnassa, joka ei kerro myöskään teille mitään, mutta pyöritetään meidän kulttuurisektoria ja hauskoja kulttuuritapahtumia. Ja jos jotain voi tuosta opiskelijaa elämästä kertoa, niin se skaala, millä sitä tehdään, on niin kuin, ainakin mulle, jos olisi kertonut lukiolaisena, niin se on täysin käsittämätön. Sitä ei voi edes ymmärtää, kuinka paljon löytyy eri juttuja. Mä sain viime viikolla tietää, että Aalolla on joku biljardikerho, ja niin kuin, että kaikille eri lajeille löytyy joku oma kerho tai klubi tai jaosto tai järjestö. Eli ne te päästi tekemään just sitä, mitä te haluatte ja vapaa siellä koulun porukassa, mutta totta kai te voitte tehdä sitten myös muutenkin. Haluatko lisätä jo? Joo, mä lisään vaan tuohon, että toi on ihan totta, niin etenkin, että mä olin sille yllättynyt, että meillä pelkästään Mikkelissä, jos meitä on tosiaan se noin 200 ihmistä paikalla, niin meillä on pelkästään niin urheiluun jo niin on säbää ja futsalia ja silloin täällä on korista, meillä on jalkapallokerho, meillä on, mitäs meillä on muuta, golfklubi, kaiken näköistä löytyy. Joo, niitä on kyllä ihan uskomattoman paljon. Töitä pystyy hyvin tekemään just osa-aikaisena, jotkut tekee täyspäiväisenäkin ja sekin onnistuu, koska sä pystyt itse rytmittämään niitä opiskeluja ja valitsemaan sellaisia kursseja, että se onnistuu. Itse olin tuosta huhtikuun puolesta välistä ihan tuohon pari viikkoa sitten lopetin, niin käytännössä kesätöissä, mutta sehän on mennyt molemmista päästä sitten vähän opiskeluiden päälle. Mä olin esimerkiksi niemipalveluilla äh, ulkomaanmuuttojen koordinoinnissa, eli paljon sähköposteja asiakkaille ja tullille ja laivayhtiöille ja muuta sellaista, mutta vähän semmoista myynnin tukea ja tota, tosi opettavainen ja hyvä juttu. Joo, komppaan kyllä Lassia, että nämä opinnot mahdollistaa kyllä, tosi, niin kun, tosi monipuolisen tekemisen ja vähän vaativampiakin harrastuksia, jos, jos niitä harrastaa. Öö, itse en siis ollut vielä missään töissä opiskeluja ohella ja harrastan karnevaalisambaa, öö, missä mulla on useampia treenejä viikossa, niin on kyllä ollut ihan kiva, että pystyy uppoutumaan ihan täysin siihen harrastukseen ja sitten hoitaa niitä kouluhommia siihen tahtiin, miten itse haluaa. Öö, joo. joo, kiitos. Entä sitten, täällä varmaan aika montaa just mietityttää, että minkälaista niin se opiskelu yliopistossa on verrattuna lukioon, niin miten esim. tentit verta, vertautuu lukion kokeisiin? No siis mä ekan vuoden aikana kirjoitin ehkä yhdessä tentissä esseen, että ne on ollut pääosin pelkkää monivalintaa, tai sitten ei ole ollut välttämättä tenttiä ollenkaan, että joku harjoitustyö tai ryhmätyö on korvannut sen tentin. Ja se on mun mielestä tosi mahtavaa, että pystyy vähän niin kuin erilaisilla panoksilla vaikuttaa siihen omaan arvosanaan. Joo, se opiskelu itsessään ehkä isoin ero on se, että ei ole semmoista, kyllä meillä on lukkari, mutta mulla on esimerkiksi tässä periodissa kaksi merkintää siellä lukkarissa. Kaksi luentoa siis viikossa eli neljä tuntia ja niille ei tarvitse käydä. Eli se on niin kuin ehkä se isoin ero siinä niitä opiskelijan arjessa, että ja pitää sitten itse tehdä se aikataulu teille, että mitä te opiskelette ja milloin te teette ja milloin te luette ja muuta. Uh, tentit on tosiaan tosi monipuolisia, että just se, että markkinoinnissa usein ei esimerkiksi ole tenttiä, että me tehdään joku vähän isompi työ. Nyt meidän pitää tehdä esimerkiksi semmoinen, että tämä on vähän hauskaa, mutta mun pitää uusi TikTok-käyttäjä tarkkailla, miten se TikTok-käyttäjä algoritmi käyttäytyy ja ainakin omasta mielestä aika kevyt, <lopulta> kevyt lopputyö. Uh, Mut on mulla ollut ihan perinteisiäkin tenttejä, semmoisia hyvin lähellä niin lukiotenttiä, että on ollut niin lyhempiä sanan selitystehtäviä käytännössä ja vähän tai pidempää esseitä ja muuta, mutta ne on tosi monipuolisia myös. Joo, sama sanan tuosta, että ehkä niin selkein ero on se, että se kurssi ei ole sitä, että sä oot sen kolme viikkoa istumassa persepenkissä ja sitten sen jälkeen me vaan siinä on just on ryhmätöitä, on erinäköisiä esitelmiä, ehkä joku tällainen keistiläinen, mikä sun pitää ratkaista tai tehdä jopa jollekin ihan oikealle yritykselle siitä niin kuin, äh, suunnitelma TMS. Mutta sitten tenteistä just, että koealue on ensinnäkin, jos tuntuu, että yläasteet lukiolle, on sitten monta vuotta, jos siitä tuntuu, että oli koealue isompi, niin sitten se on helposti vielä ehkä vielä isompi niin yliopistossa. Mutta sitä ei kannata pelätä, että siitä, niin kun, jos tentit on monivalintaa, niin se helpottaa aika paljon. Että se sitten, niin missä sun pitää sitä niin kun, omaa osaamista ja ajattelukykyä käyttää, on sitten niin oikeasti nämä tämmöiset kirjoitelmat ja ehkä ei esseeksi enää sanota, mutta niin kuin akateemiset paperit käytännössä. Että se oli semmoinen niin kuin itsellä vähän shokki. Joo, mun on pakko lisätä, kun sanoit tosta, että oikeille yrityksillekin. Mä unohdin kertoa siihen, kun puhuttiin opinnoista. Mun ehdottomasti lempi tota, kurssi oli markkinoinnin niin Capstone kurssin Mä tekee neljälle vai viidelle oikeille yritykselle oikeasti niin kuin, sillei, töitä ja tavallaan suunnittelee. Niillä oli joku case, mitä ne halusivat me ratkaista. Ja me esimerkiksi päästiin tuossa Otoniemessä, on Sokos Hotelli, niin päästiin ilmaiseksi sinne yöksi vähän katsoa, minkälaiset fasiliteetit ja saatiin siellä safkaa ja hyvä meininki. Ja sitten tehtiin niille vähän tai uusia nettisivuja ja suunniteltiin, miten ne voisi saada paremmin markkinoitua niiden uutta hotellia kuluttajille. Niin toi on tosiaan myös sellaista, että se ei tunnu niinku koululta, vaan se on vaan tosi siistiä, että pääsee tekemään oikeasti niinku juttuja. Joo, jatka vaan. Joo, mä vielä sen nopeasti lisää, että meillä on Mikkelissä ryhmäkoot luennoilla tosi pieni, että kun täällä Otaniemessä on semmoisia massaluentoja, niin meillä on sitten kuin niinku ihan niin kuin ensimmäisen vuoden alussa on sellainen, missä niin kuin koko vuosikurssi on, milloin siellä on se niin kuin suunnilleen 80-90 ihmistä. Mutta tämän jälkeen käytännössä kaikki kurssit on 30-45 ihmistä. Eli siinä niin kuin se professorien kanssa kontaktoiminen ja niin kuin henkilökohtainen apu on paljon helpompaa. sitten niin toki soft skillsit kehittyy ihan eri lailla siinä, kun pystyy tekemään paljon esitelmiä ja ryhmätöitä ja on niin kuin tosi monipuolista se oppiminen. Joo, mä lisäisin vielä tuohon noihin massakursseihin liittyen, että just sen takia, että kun kurssilla saattaa olla se 400 ihmistä, niin tentti ei välttämättä ole niin kuin fyysisesti missään salissa. että Saattaa olla myös nettitenttejä, mitkä suoritetaan kotona. Ja mikä mua yllätti tosi paljon lukiosta tullessa, oli se, että meillä oli vielä viime vuonna paperitenttejä. Ja tämä oli tosi suuri shokki, koska mä olin tehnyt lukiossa kaiken koneella, ja mä en about osannut enää kirjoittaa käsin. Joo. Entä sitten, jos käännetään katseet tulevaisuuteen, niin onko teillä jotain urahaaveita? Ja sitten minkälaisiin tehtäviin teidän omasta pääaineesta ylipäätään päädytään sieltä Otava? Joo, mä voisin sanoa, että mä haluan tehdä jotain tiettyä hommaa jossain, mutta mä en siis tiedä vielä. Että se kauppiksessa on myös hyvä, että tämä antaa tosi paljon erilaisia polkuja ja se pystyt vielä tässä niin kuin opiskeluiden aikaakin hyvin miettimään, että Itelläkin kun pääaine on sen verran laaja, niin sitten niinku maisterissa pääsee vasta siihen niinku tiettyyn asiaan ehkä keskittymään. Mutta tällä hetkellä kiinnostaa, ehkä mä oon vähän tällä ihminen, että mä en pysy aloillani, vaan mä tykkään tehdä erilaisia juttuja. Niin niinku erilainen ehkä niinku projektien parissa toimiminen voisi olla sellainen, mikä mulle sopis. Mutta ei sen tarkemmin mitään. Kansainvälisesti voisi myös olla kiva tehdä hommia, että tykkään paljon niinku nähdä erilaisia paikkoja ja erilaisia ihmisiä ja oppii, mistä ne tulee ja siitä saa mun mielestä paljon rikkauksia, niin se voisi kiinnostaa. Joo, niin kuin mä sanoin, niin mä en ole maailman akateemisin ihminen ollut lukiossakaan, niin mä en ole ikinä oikeastaan uskonut, että mun työura tulee pohjautumaan siihen, että mitä mä oon yliopistossakaan opiskellut. Mä luulen, että se on hyvä lisä sinne ja se tekee tavallaan, sieltä oppii paljon asioita ja monesti mä olen itse sanonut sitä, kun joku on silleen, että, että mitä yliopistosta oppii, niin ei ehkä, mä en painottaisi niinkään sitä, että mitä sä oot sun päänestä konkreettisesti oppinut, vaan sä oot oppinut sisäistää tietoa, sä oot oppinut lukea, sä oot oppinut tiivistää tekstejä. Se on niin käsittämätön, miten paljon ne aivot voi kehittyä ilman, että sä tavallaan ymmärrät sitä. Eli se ei niinkään ole se, että sä opit jonkun uuden laskun, mitä sä teit, vaan sä opit vaan niin kuin käsittelemään esimerkiksi dataa tai tekstejä. Ja sitä mä toivon, että, että mä oon oppinut, koska mä haluaisin ehdottomasti tehdä vaan tosi monipuolisia töitä ihmisten parissa, puhua, jutella, myydä jotain vastaavaa, mutta ihan mahdoton määrittää, niin se tulee olemaan. Nyt seuraavat viisi vuotta vaan mahdollisimman monipuolisesti jotain, ja kyllä se sieltä sitten jossain vaiheessa tulee. Joo, no tosiaan ISM sisällä on vielä niin kuin kolme tällaista suuntausta, mitkä sä voit valita. Ja tota, mä oon ajatellut erikoistuu toimitusketjujen johtamiseen. Ja olen ajatellut, että tulevaisuudessa voisi olla ihan kiva tehdä hommia esimerkiksi teollisuuden parissa, mutta tota, mua esimerkiksi kiinnostaa myös markkinointi öö, ja vähän muu tällainen ehkä enemmän käsien heilutteluhomma. Niin tota, joo, en tiedä tosiaan. Katsoa, mihin sitä päätyy. Ulkomailla duunin tekeminen voisi olla myös mielenkiintoista. Joo, kauppiksessa ei tosiaan tarvitse niinku lukottaa sitä, mihin on menossa, että pystyy hyvin... Niinku Joustaan, että olin viime vuonna harkassa, mikä liittyy just mun tähän ISM-erikoistumisalueeseen. Ja mä totesin, että okei, okay, ehkä tämä ei ole se, mitä mä haluan nyt tehdä, joten nyt mä teen niin toisen maisterivuoden pääaineopinnot sitten toisesta erikoistumisalasta. Ja se vaan menee näin. entä sitten viimeinen kysymys? Ja voitte alkaa itse miettiä, jos teillä on kysymyksiä, voidaan ottaa kohta teiltä kysymyksiä niin mikä on ollut paras tai unohtumattomiin hetki teidän opintojen aikana? Go! No mulla oli kyllä ehdottomasti mursujaiset. Tota, se on sellainen 24 tuntia kestävä orientaatiotapahtuma noille ekan vuoden opiskelijoille. Siitä ei kauheasti saa puhua, mutta voi sanoa, että on, on ihan eeppinen. Ja varsinkin tänä vuonna, kun olin vielä vaihtarituutorina, niin pääsin kokemaan sen toisen kerran. Niin oli kyllä ihan unohtumaton kokemus. Kyllä mä sanon, että tuossa Vappu 22, kun oli muutamalta vuosikurssilta jäänyt vappu välistä koronan takia ja nekään ei oikein tiennyt, että mitä on tulossa. Ryhmityttiin siihen ää, Helsingin keskustassa, siihen Finkin onne, missä ne isot lokit, niin ryhmityttiin siihen eteen ja siinä vähän rupesi tajumaan, että mitä täällä oikein tapahtuu. Siinä on semmoinen lavettiauto, kajarit päällä, ei mitkään JBLt, vaan et kun parinkin tonnin kajarit. Sitten siinä on semmoinen Varmaan 500 ihmistä ja koko ajan lisääntyy ja lisääntyy ja sitten nousee siitä johonkin jakkaralle katsomaan, niin sitten siinä on joku tuhat ihmistä ja sit lähdetään siitä kävelemään poliisien pillit soi ja käännetään siihen Mannerheimin tiellä ja mä katson, että meitä on tuhat opiskelijaa, koko Helsingin kaupunki odottaa vappupäivänä, kun me kävellään ja kuunnellaan meidän lempibiisejä keskellä Mannerheimin tiet. Siitä sitten käännetään Espan kautta Mantalle ja koko Manta katsoo ihmiset, siellä on tuhansia ihmisiä katsoo, että ketä ja me tullaan sinne ihan päällikköin. Se on sellainen, että sitä ei niinku voi unohtaa ja sitä ei voi myöskään käsittää ennen kuin sen näkee. Mä taisin silloin, silloin tapahtumassa sanoa, että ne mun 722 lukutuntia oli ihan vaan sen takia tota, vörtti. Joo, kyllä mulla vappu tuli tälleen niin kuin tosi päällimmäisenä mieleen, että se niin kuin semmoinen yhteisöllisyyden fiilis on niin kuin ihan todella vahva siinä. Mutta jos äh, keksitään vielä joku muu tähän, niin ei mennä ihan toisten kopioimisella, niin kyllä mä sanon, että äh, meillä aina järjestö probbantoi tommonen niin synttäriviikko, eli vuosijuhlaviikko. tuossa viime vuonna oli noin joskus lokakuun loppupuolella ja nyt taas kuukauden päästä vietetään, niin kyllä niin kuin se, se viikko, kaikki ne tapahtuminen ja sitten kun kulminoituu vuosijuhliin koko viikko, niin kyllä se oli sellainen, niin kuin mistä tuli itselle kanssa, että siistiä, että nyt ollaan niin kuin oikeassa paikassa. Wow, kiitos. Onko meillä yleisössä mitään kysymyksiä? Sieltä, tota. Miki? Kuuluu. Kuuluu, Okei, saa vastata vapaasti. No mä voin ainakin kertoa mun viime syksystä. Uh, mun tyttöistä oli vaihdossa Singapuressa suhteellisen pitkä aikaero. Opiskelijalämä vei suhteellisen paljon aikaa. ISM pääaine ei ehkä ollut ihan se mun juttu. Niin syksyn saldo oli yksi kurssi, viisi opintopistettä verotuksen perusteet, joka oli suoritettu tunnissa. Uh, eli tota, siinä ei sit mennyt tavallaan se aikatauluttaminen ja mä en niinku pystynyt tekemään itselleni tarpeeksi tarkkaa sitä opintoon niinku suunnitelmaa. Ja ehkä se pääainevalintakin oli ollut sitten niinku vaan väärä, niin se oli niinku haastavinta. Mutta positiivisen puolena pääaineen vaihto tapahtui yhdellä sähköpostilla. Keväällä mä olinkin jo uudessa pääaineessa ja nyt mä oon taas ihan normaalista kaikkien muiden kanssa, joten kaikki järjestyy. Joo, kyllä mä sanon kanssa, että helposti niinku se aikatauluttaminen, kun sun pitää ottaa siitä omasta niinku opiskelusta vähän vastuuta ja niin kuin vielä enemmän koppia kuin mitä lukiossa, niin se on sellainen, mikä saattaa niin kuin ajoittain tuottaa vähän haasteita, että miten riittää aikaa kaikille. Etenkin jos olet niin kuin aktiivitoimijana erilaisissa järjestöissä, niin ne tuppaa yleensä viemään aika paljon aikaa, ja ehkä ne sitten kiinnostaa vähän enemmän välillä kuin opiskelu. Toki sitten silleen, että meillä oli ekalla kurssilla ensimmäisenä vuonna tälle, että meille läväytettiin, että hei, että nyt kirjoitatte tämmöisen seitsemän sivun akateemisen paperin kaikki ne lähtee lähteineen tästä asiasta, että tervetuloa yliopistoon niin kyllä siinä on vähän niin kuin eroa. Mutta kyllä kaikesta selviää, ei kannata niin kuin liikaa pelkää. Joo, no musta tuntuu, että mä oikeastaan koko ekan vuoden vähän hain omaa paikkaani tässä yhteisössä. Että mä oon tosiaan siis lahesta kotoisin ja uh, muutin omilleni samalla, kun aloitin yliopiston ja Se oli vähän rankkaa. ja Sitten kun koko elämä oikeastaan kääntyi 180 astetta ja piti opetella kaikki uudet jutut, niin oli, oli hetken aikaa aika rankkaa. ja Sitten mä tosiaan mietin, että onko mä... Itse sellaista kauppistyyppiä, että meillä on täällä kauppiksessa sellainen termi kuin ylimielinen äijä Espoosta. Ja tota, <toska <tavoita. toskaan> joo, pitkään mietin, että ku kuulunko mä tänne näiden ihmisten joukkoon, mutta tota, viimeistään ihan nyt tämä tuutorointi on kyllä vahvistanut sitä tunnetta, että kyllä mä oikeasti kuulun tänne joukkoon ja täältä, täältä löytyy oman näköisiä kavereita ja oman näköistä tekemistä. Tosi hyvä kysymys. Tosi, tosi hyvä kysymys. Joo. Onko lisää kysymyksiä? Jos ei halua ääneen sanoa, niin mä voin tulla vaikka kuuntelemaan siihen korvan ja sanoa se ääneen. Vai oliko toi vielä, vielä pelottavampaa? <coughs> Sale joo. Se voi olla, että nyt meiltä loppukysymykset. <coughs> Tulkaa kaupiksen standille kyselemään kanssa. Mä oon aina kiitä siellä päivystämistä. Joo, ja tässä voi tulla jälkeä jälkeen kysyä monesti. Mulla, mä oon noita lukiovierailuja tehnyt, niin se on teille kivempaa tulla tässä sen jälkeen kysyä. Niin että ollaan kahdestaan ja saatte kysyä rauhassa joku kysymyksen, niin tulkaa vaan käymään. Ei meiltä mikään kiire pois. Joo, kiitos paljon meidän upeille panelisteille ja teille. Ja seuraavaksi alkaa hakuinfo, eli älkää lähtekö mihinkään. Kiitos.